Tosiaan tänään olisi tarkoitus viilata 88 Inessiiviin. Joo, tosiaan ite en oo koskaan viilannut, että kahtoin tossa justiin yhden Breakmanin video, että sillä pohjalla lähtään viilailemaan. Toi niinkö pitää supottaa tonne noin. Toi sit sinne. Katsotaas mitä ei muuta kun lähetään soittaa. Käet pärjäätä vanhalla joukolla. Noniin, nyt olisi tuosta viilattu. Seuraavaksi pitäisi tuosta vähän pyöristellä ja ottaa tuo tämä virtaus käsittelyyn. Toi on nyt aika tasalla tosta. Ja sitten olisi vielä tämä lohko täällä. Sitä sitten seuraavaksi, mutta teen nyt tän eka valmiiksi. Yes. Nyt olisi tämä lohko valmis. Minun virtausta nyt ihan tarpeeksi näes. Seuraavaksi tän lohkon kimppu. No niin, nyt olisi viilattu virtaukset. Aika sinne päin suurin piirtein. Tuo virtaus pitää vielä viilata tosta, se nyt ei oo iso homma. Mutta tein nyt tähän väliin vähän männälle tilaa, niin nyt nähdään, että lyön tuo pytty tänne. Otetaan paskanen tää kamera. No niin. Nyt lyön tuo pytty tonne. Sitten pistetään mäntä. Niin sieltä jää virtaukset niin näkymään. Se oli ennen jossain tolla korkeudella, että ei näkynyt nuo virtaukset kunnolla. Ne näkyy sieltä. Eli se on hyvä. Ja joo. Huomenna varmaan jatketaan. Tuo pitää viilata. Sitten pitää tehdä kammelle tilaa. Huomenna on V-voimat täällä, niin pitää tuo läpeille tehdä tilaa tosta. Joo. Helvetti joo. Nyt olisi viilattu virtaukset, männälle tilaa, kammelle tilaa. Sitten on viilattu tuokin virtaus nyt suurin piirtein. Sitten viilasin vielä sillä, että nyt pitäisi että saamaan läpät mahtumaan sinne Inessiin. Ja nyt ne pitäisi vielä hifistellä ja tuolta nyt vielä ottaa nuo portaat pois tuolta noin. Sitä on pikkusen viilattu jo ja avartaa tuota noin niin. Ja sitten kanssa olisi viilaukset valmiina ja pitäisi ruveta kasaamaan. Helvetti joo. Helvetti joo. Alright. There we are. In the garage. Different garage. Näin. No älä nyt tuommoista. No jee. Nyt pitäis nämä putsata nämä lohkot. Ja sitten jos pikkusen vielä muuta pitää hifistellä, ehkä ne on erilaiset tuossa lohkolla, että se lohko saa. Täällä on tämmönen käsiviila, niin tolla noin vetelee, mistä katkastiin. Toi päätyy. Kyllä siitä hyvää tulee. Sitten lyödään 88 sinne, tänne eka kampia vaihteesta ja tollasta. Tossa on muut romppeet. Kyllä siitä hyvää tulee. Kyllä siitä hyvää tulee. Näin se on. Tää vaan. Tässä viilaus hommissa. Alkaa tossa illalla jauhen, liha, keittoa, kyytipojaksi, kevyt maito. Ei vaan, nyt on 88 viimeistelyviilaus käynnissä. Täällä hinkataan niin pirusti, että saadaan tasasta pintaa. Täälläkin hinkataan. Näyttää hyvältä. On hyvä. Onko hyvä? On hyvä. Tässä mä vaan kävelen. Noniin, nyt ois viilaukset aika hyvät meikän makkuu. Tai siis sillä, että meikälle kelepaa. Kyllä noilla nyt ajaa sen mitä me ajetaan. Sitten pitäis tästä näin oikeaoppisesti saada toi neulista tuolta pois. Tästä nyt ei tuu kyllä yhtään mitään. No niin. Anton, et saa julkaista tätä. Ei jumaa. Mitä vittua täällä perketä. Siinä on rätkitty niin paljon, että jos se nyt lähde, niin mä en tiedä mitä me tehdään. Sä ostat uudet lohkot siinä vaan. Se lähti irti se pultti. On hyvä.
vittu tämä nyt vittuilee tämä GoPro vittu. Tää seuraava. Ei vittu. Mitäs nextii sitten? Sieltä lähti taas yksi neula. Noniin, nyt taas puhtaat, meille puhtaat ja tosi hyvät lohkot. Joillekin varmaan ihan paskat. Aivan priin. Meille oikein hyvät. Tuolta saatiin väkivalloin laakeri pois hirveellä väännöllä. Ja fiilaukset on tuommoiset. Nämä on oikein hyvät, mutta kun laakereita nippuu seuraavaksi. Joka paikka on laakerit. Ja sitä rataa eikä siinä. Mitä tänään syötäisiin? Derbyn lohkot. No niin, nyt ois laakerit sisällä. Neulikset ja kaikki muut molemmissa lohkoissa. Kyllä pyörii. Joo. Sitten varmaan kampia seuraavaksi. No nyt jäi toi kuvaaminen vähän, mutta nyt on loota kasassa ja kampi on menossa paikalleen. Jeesu. Seuraavaksi tarvii lekaa. Seuraavaksi varmaan kuvataan kytkinpuoli. Mahtuu. No niin, sitten lyö lohkot nippuu. Niinpä tuo näkyy. Dori, nyt ois kasattu alakerta ja vähän soviteltiin tuossa pyttyä. Ai ettäkö pyörii nätisti. Mun kautta ikinä pyörinyt kone näin nätisti ja vaihteistostakin kun otti jännitteen pois, niin rupes pyörii oikein näppärästi. Seuraavaksi kun kiitos Tekant oli jo tiivisten valmiiksi katki. Tekant ei syytä. Niin pitää ruveta tosta leikkelee uutta tiivistettä sinne. Sitten jos niputtais yläkerran vielä tälle iltaa, kello on nyt 1:30. Että pikkuhiljaa se rupeaa tuossa väsykin painamaan. Ei sitten. Noniin, ei muuta kuin jatketaan. No niin. Jes, tässä pikkusen tiivistettä katken, mutta tää on vielä ihan hyvä, kun sivellään se tällä silikoneittorilla tonne. Siellä laitetaan männä sokkaa paikalle ja kytkin puolta ei jostakin syystä nyt tänään saanut määksi miettiä, että mikä siinä. No siitä puuttu siitä yhdestä rattasta, mikä tulee siihen vaiheakselin kiinni, niin siitä puuttuu se lukkosokka siihen rattaaseen ja sitten Kiksin toinen hampikas. niin se kiksin toinen hampikas ja sitten pulttimopua jaksa kukaan hakea tuolta hallilta, että saa sen syörättää kiinni. Joo. Vähän niinku se Black Smoke vitun kuva. Joo. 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 Mitä sä teet nyt? Mitä sä nyt teet? Laitan tän pyty. Joo. Vitun Muhammetti on hiljaa. No ei. Tätä ei kyllä Antoni voi laittaa YouTubeen. Teemo on kumminkin mun sukulainen, niin se näkyy. No se ei vittu ikinä näe tätä, mutta jos joskus näkis, niin se saattais vaikka suuttua. Eikä se muutu. Jumalauta. No niin, uusi päivä, uudet kujeet ja nyt tossa noin tiivisteet, että me löydettiin tuolta noin toisekin, missä täällä. Täältä löytyy jarrupalaa. Jarrupalaa. Otettiin magneeto ulos, vetäjäkin tosta messiin. Tiivisteet on löydetty. Tiivisteet on siinä, niin saadaan toi yläkerta täysin niputettua ja sitten tästä on kytkin puolella vaikka säättyä ennakon. Niin. Ja sitten täällä on näin vanteet, takavanne, etuvanne. Jos ne löysi tänään tohon noin, niin saa sen rullaavaksi. Ja sitten kun tulisi vielä 24MX:ltä se maskiloksusetti, niin olisi pirun Mutta joo, nyt varmaan asennellaan kytkin puoli tässä ja makeaa sinne. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Näihin kuviin. Tulee hyvä. Tuo vimosen päälle. On tiivisteet sisässä ja nyt laitetaan tää kansi kiinni, niin yläkertaas niputettu ja sitten ruvetaan kasaan kytkin puoli tossa ja silloin nämä tuo pistetty ja jos ensi yrkäis vaikka seuraavana yksi tila. Tuo vimosen päälle kampe.
Teemu Tuning. Mikä onko tuo 10? Tosiaan nyt on mopo rullaavana. Tuo on ihan makian näköinen omasta mielestä. Tässä kävi vaan nyt semmonen pikkunen lapsus, että ruvettiin vähän tuossa kattelemaan mitä on jäänyt ja tämmönenhän tuolta puuttuu. Muuta kuin kone auki ensi viikolla ja lohkot auki ja tuo sisään. Näitä sattuu, näitä unohduksia. Eipä saakko käyttää lohkot auki ja laittaa uuden sisään. Mutta jos nyt rakentais nuo jarrut niin täällä on tämä jarrupuristin taakse. Mielestäni tohon noin. Sitten lyvelletku tonne ja etujarrun rakennetaan ja ne nyt ainakin tähän seuraavaksi. Joo. Eikä tässä ruvetaan rakentaa. Joo, siellä on jarrut kiinni ja se on nyt rullaavana. Aivan komian näköinenhän tosta näyttää tuleva. Joo vaan, eiköhän tää episodi ollut tässä, elikkä nyt saatiin tämä ensi episodissa, sitten pitää varmaan käyttää nää lohkot auki tosta ja laittaa tuo olematon pellinpalaneen sinne ja rakentaa jarrut ja varmaan asennetaan maskiloksusettiä ja jos sais vaikka first starttia seuraavalle videolle. Olisiko mahdollista? Oisko aika hyvä? Vois olla hyvä. Kyllähän tästä aika seksi tulee. Kyllä sillä ehkä ensi kesänä aiemmin. Kultaista bling blingiä siellä vähän ja... Jees. Mutta Jees. seuraavaan episodiin. Moro!